Miksi enää hyttyset kiusaa sua ollenkaan? Onko sä laittanut mitään takapuolta? Ei se mitään myrkkyä ole laittanut. Nelle on vaan tottunut siihen, että joku pyörii aina ympärillä kärsi pystyssä. Sehän tykkää siitä. Kateellisten persettelun mä. Sä oot vaan katkera kuin poliisi. Se just sun seurassa. Ne on kuulemma kaikki naaraita. Niin mä olen kuullut. Se meidän pyllyä haittaa. Pääsi, että joku on lintu vai kala. Mitäs mammat? Mahtuuko vessiin? Mammat? Mikä vitun mammat? Niin, ajatellaan, että maistuttelet mammat! Niin ja, on meillä muuten makkaraa ja sipsejä. Kyrsää ei oikein iske, mutta kai sitä pisseä vois maistaa. Mammat! Jumalauta. Kun se voi sillä lailla vaihtakin kadota? Näit sä mihin se meni? No näin tietysti. Jumalauta. No, mihin? No hiihtämään tietysti jumalauta. Eihän se kattokas sinä muuta tehnyt, kun lykkäs niitä hikisiä puupalikoita kuin ne kesätalvet. Se puunas niitä kivikautisia puusuksiansa aamuin ja illoin. Ja sitten kun ensimmäinen munapussi osui sen idiotin kaljuun, niin se haihtui tonne kuule metsää kuin lumilumeen. Hulluhan se oli jumala.